Santtu, hieno voitto, onnittelut siitä. Kiitos. Millainen peli sun mielestä oli? Kerro vähän. Tiukkaa vääntöä, ei siinä nyt kummempaa. Omasta pelistä mitä mieltä oot? No ihan ok, pieniä virheitä, mutta maalia syöttö, niin se korvaa. Viimeisen erään lähditte maali takaa jo asemasta. Mitä tapahtui Kopissa ennen vikaerää? No Kopissa valmistauduttiin hyvin ja uskottiin siihen, että me noustaan sieltä ja mennään eteen ja voitetaan peliä. Niin se sitten kävi. Tuntuuko siltä, että jalka riitti hyvin teillä ja Tiikerillä ei? Joo, ei ollut mitään, ei painanut yhtään jalassa. Hyvä. Ei muuta kuin Jemi jatkoa ja nähdään.